Tiesitkö, miksi Norssi on kasvattanut poikkeuksellisen paljon historian suurnimiä? Ja mikä on katedraaliefekti, joka olisi voinut vaikuttaa tähän asiaan? Rehtorin poika, arkkitehti Jack Arenberg, ymmärsi katedraaliefektin vaikutuksen suunnitellessaan Helsingin Normaalilyseolle uuden koulurakennuksen. Tämä Ratakadulle noussut Norssin sivistyspalatsi valmistui vuonna 1905. Psykologiassa tunnettu ilmiö katedraaliefekti osoittaa, että korkea kattokorkeus ja ylöspäin kurottavat esteettiset linjat, kuten Norssin pyörökaari, tyylin, uusgotiikan ja jugendingin vivahteet, stimuloivat abstraktia ja luovaa ajattelua. Ylväs tila siis kirjaimellisesti laajentaa ajattelumme horisonttia. Vuosisadan ajan Norssi toimi poikien sivistyslinnakkeena, kunnes 1970-luvun alussa koitti uusi aika ja myös tytöt liittyivät joukkoon. Koulun klassinen perintö elää yhä, sillä latinaa voi opiskella edelleen 7. luokalta alkaen. Näiden pyörökaarien suojissa ajatuksiaan ovat hioneet suuret nimet aina Mika Valtarista ja Pentti Saarikoskesta, Aleksi Bardiin ja Nelli Orelliin. Norssin arvokas motto kuuluu: non scolae sed vitae, emme opi koulua, vaan elämää varten.